Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. FC Lahti HJK päättyi 3-0. FC Lahden ensimmäinen kotivoitto tällä kaudella. Ja aloitetaan HJK:sta Mika Lehkosuosta. Bana, tulos oli aika tyly. Mitä pelin taakse sun mielestä kätkeytyy? Joo, tylyt on numerot ja pitää olla myös nöyrä sille tulokselle, että niin, eipä tässä voi ihan hirveästi niinku kehua omaa joukkuetta tällaisen tuloksen jälkeen, mutta kyllä meidän niinku eka puolella esimerkiksi meidän niinku tekeminen tuotti hyvää hyökkäämistä, tuotti joitakin maalipaikkoja ja murtautumishetkiä ja ylivoimia niille alueille, mihin haluttiin, mutta semmoiset siellä hetkissä voittamat jalkapalloteot niin aika vähissä on, että puolen loppupuoliskolla myöskin vastustajan maalivahti otti muutamia erittäin tärkeitä torjuntoja ja me ei toisessa päässä pystytä, että aika niin kuin kaksi paikkaa ja kaksi maalia tai muuta, että näin ei nyt kaatu. Kyllä meidän pitää vaan vielä niin kuin tiivistää tätä meidän joukkueen taistelua joka koko ajan jatkumona peliin on jatkumo ja kyllä meillä on vähän muutamia pelaajia, jotka ei saa sitä käyntiin niin, että se peli jatkuu ja sinne tulee katkoksia ja aika kovalla kädellä Lahti tänään totta kai rokotti meitä ja kaikki kunnia heille siitä, että me ei saada myöskään antaa heille sellaisia mahdollisuuksia, mitä varsinkin pari sekasmaalissa tuli ja hyvä joukkue käytti tänään ne hyväksi ja lopputulokset pitää olla aina sopivan nöyrävä ja löytää tietysti sieltä muitakin yksityiskohtia kyllä, mutta kyllä tässä pitkään tuossa puhuttiin joukkueen kanssa, että muistakin asioista. No mitäs tästä nyt sitten, tosiaan tämä on semmoinen tulos varmaan, mikä mietitytti HJK:n tapaisessa joukkueessa, niin miten sä viet joukot tästä eteenpäin? Noihin äsken mainittuihin asioihin kiinni, että niissä pelin tärkeissä hetkissä ne voittavat jalkapalloteot, niissä pitää parantaa vielä, vaikka muutenhan tuo rakenne ja peli soljui sinänsä niin kuin hyvin ja me pystytään etenemään järkevästi ja pelaajat sinänsä, niin kuin, se ei ollut pitkän potkimista, kyllä me tultiin sieltä ulos niin kuin aika hyvin tai prässistä purettiin se prässi ja tultiin eteenpäin ja päästiin niin kuin sen boksin rajoilla asti, että niissä hyökkäyssuuntaan kaikki sujuu hyvin ja kyllä meidän pitää lopettaa noiden maalien lahjoittamista vastustajille ja panna sitten niistä paikoista, mitä itse on, niin maalit sisään. Että kyllä me siellä huono oltiin niissä asioissa ja toinen on tämä asia, että vielä vaan kaikki ymmärtäisi joukkueen arvon, kaikki egoismi, roskakoppaa ja kaikki tekeminen siihen joukkueeseen. Kiitoksia. Sami Ristilä, sitten FC Lahti, Risu. No miltä maistuu ensinnäkin ensimmäinen kotivoitto ja minkälaisella esityksellä tuli? No joo, kiitos totta kai hyvältä ja päällimmäisenä on tietysti ilman pelin syvällisempää analysointia, niin semmoinen ylpeys joukkueen esityksessä tänään. Tämä oli eka peli itse asiassa, kun me oltiin niin sanotusti ei hallitsevampi osapuoli niin kuin isossa osassa peliä ja käytettiin todella hyvin maalipaikat hyväksi. Hieno esitys meidän hyökkäjiltä, mitä on tietysti vähän odotettu ja kaivattu myöskin, että niihin ne ratkeaa aika usein. Mutta sitten täytyy kyllä nostaa hattua siihen. Siinä oli ne muutamat hetket, niin Rakowski otti muutaman torjunnan, plus sitten siellä taisi olla koko joukkueessa ja maaliviivalla kasassa siinä yhdessä tilanteessa. Et se ei varmasti ollut kauniin näköistä, mutta jos Pana mainitsi sitä joukkueen heittäytymistä siihen, niin mun mielestä se on parhaimmillaan sit sitä. Mutta joo, pelin sisällä niin meillä oli hyviä hetkiä, mutta paljon oltiin tänään kuumassa kelissä myöskin ottavana osapuolella. Oltiin kärsivällisiä, puolustettiin tiiviisti ja pitkästä aikaa niin kun iskettiin erittäin hyvin vastaan sitten, kun saatiin niitä tilanteita. Et ei semmoitteita, että haluttiin myöskin tänään osallistua siihen pallolliseen pelaamiseen enemmän, mutta oikein tyytyväinen tähän voittoon tähän koko päivään. Ja tämä oli samalla FC Lahden muutto takaisin stadionille pitkän tauon jälkeen. Sä vähän ennakkoa sanoit, että kyllä sä uskot, että tämä kenttä sopii Lahdelle. Ei tämä tuloksellisesti varmaan
parempi avaus täällä. Miten muuten kaikkien tuloksen takaa? Näetkö, että joukkue pelasi nimenomaan hyvän pelin tällä kentällä? No joo, ja sitten tämä oli varmasti viihdyttävä peli ja tuntui, että yleisö oli erittäin hyvin tukena ja mukana. Ja sitä me tietysti vaaditaan. Meillä on nuori joukkue sillä lailla, että me ei olla hirveän pitkään oltu yhdessä, mutta se mikä meistä koko ajan paistaa, niin joka päivä tuossa kun tehdään, niin pyritään parantamaan omaa esitystä ja omaa pelaamista. Ja ollaan silleen aika nöyriä siihen, että vaikka siellä on ollut pitkiä hyviä jaksojakin, niin tiedetään, että me tarvitaan niitä ehjiä 90-vuotiaita ja meillä on vielä pitkä matka, mutta oli meille niin kuin tähän pitkään tasapeliputkeen tai sitten siellä yksi tappio välissä, niin tämä oli erittäin tärkeä henkisestikin. No, vielä pitää se kysyä, koska FC Lahti on aika monessa pelissä ottanut sen ekan maalin omiin. Nyt FC Lahti teki sen ensimmäisen maalin. Koitko se sen tärkeäksi asiaksi henkisesti varsinkin tässä pelissä? Joo, totta kai. Me ollaan nyt kaksi kertaa päästy johtoasemaan. Me ollaan pidetty molemmilla kerralla vastustajan nollilla. Kyllä se on tietysti tärkeä sillä, että pääsee sitten ehkä vastustaja joutuu tietyllä tapaa ehkä niin kuin enemmän sit ottaa jossain vaiheessa pelin riskejä, ei ehkä alkuvaiheessa, vaan tuossa sanoin, että meidän rakenne oli kunnossa siinä. Me yritettiin edelleen tänään testata omaa osaamista prässipelissä, mentiin rohkeasti, aika lämmin keli, tulivat muutaman kerran ulos, mutta en tiedä, tuottiko se sitten maalinkin myös siinä ruusin, mutta joo. Tämä oli meille niin kuin hyvää informaatiota tulevaa ja tästä on erittäin hyvä mennä. Kiitoksia Risu ja